Mielenkiintoisen näköinen on tämä IFK:n treeni. Mm. Otetaan vähän hei ylös näitä harjoituksia, mitä nämä tekee tässä. Kirjaa sinne, että eka on tämmöinen peruskierto. Joo. Sulla on tatuointilehti kädessä. Mä oon miettinyt tämmöistä vain hokielämää tatskaa. Just joo. Ja mihinkään paikkaan? En mä tiedä johonkin, mihin se ei satu. Okei. Okay. No hei, me selvitetään. Joo. Mä tunnen ihan kaveri, joka tietää aika paljon tatuoinnista, niin mä käyn kysyä, mihin kannattaa ottaa. Hei, toi on kiva. Ota tää mukaan sitten sille, niin sitten se voi näyttää vaikka, mikä olisi kiva. Joo. Kiva. Hyvä. Nähdään kohta. Yes. Muista se, että mihin se kansi ottaa sitten. Joo, mä kysyn tarkan paikan. Jonkun hellän paikan. Joo. Joonis. Mitä? Mitä äijä? Mä en sen. No niin, morjens, se meni. Moro. No niin, tuolla meillä tuo jäävedellä nyt meidän Ilellä on vähän dilemmaa, että pitäisi ottaa vain hokielämää tatuointi johonkin. On niin innostunut, kun pääsee tässä olemaan mukana. Mut sulla juhis tatuointeja jonkun verran, niin miten se sulla lähti liikkeelle ja miksi oot innostunut niistä? No, se lähti yhtenä kauniina kesäpäivänä siinä terassilla poikien kanssa, että Oulussa oli tatuointimessut, niin oli, että... Oli aurinko ottamassa? Aurinko oltiin ottamassa siinä jääteellä ja... Mm. No niin, eli sä oot sitä mieltä, että vain hokielämää tatuointi varmaan... Ehdottomasti, mutta kannattaa ensin mennä sinne terassille ja ottaa ne jääteet siinä, että se on paljon mukavampi sitten. Sunnuntai-aamuna katsella sitten. Että mitäs tuli tehtyä? Niin. Niin mikä on semmoinen paikka, että Ile sen tuskan tuntistaa? Mä sanon silleen, että otan joku tommonen, mihin ei satu, mutta siinä oikeasti sattuu. Eli mikä on semmoinen, mihin sattuu aika reippaasti, kun rupeaa neulankaan tökkiä? No kämmenet on tietenkin yksi ja jalkapöydät ja nämä sisään nämä käet. Miksi niin. Nämä allit, mitä nämä nyt on? Ne on niin, niistä jos haluaa niin oikein kivulia ja kyleet on kipiä. Okei, eli sinne ehdottaa vain hokielämää isolla vaikka kylkeen. No jos sitä haluaa semmosen niin kuin, tosi kivulian tapahtuman. No niin, no se olisi yksi vaihtoehto sitten. Jätetään tatuoinnitsi hetkeksi ja mennään nuoruuteen ja iihin. Niin mistä sieltä kiekkohommat lähti? Kaikki tietää, että olet iin Kovatsukki, niin miten se sieltä lähti ja miten saavuit Kärppiin? Kävikö Juha sut aikanaan hakemaan, kuka sieltä kävi? Mä en edes muista, olisin mä 9 vai 10 ollut, mä pelasin siihen asti Haikiputta Ahamoissa ja sitten silloin niin en tiedä kuka houkutteli, mutta sitten iskä vaan sanoi yhtään, että nyt mennään. Itkun kanssa siinä lähettiin, että ei, Ahamoissa on paljon mukavampaa. Joskus muistan, kun lähdet Jokereihin, niin sanoin, että minusta ei stadilaista tule sitä millään. Täällähän sä nyt oot, että meinaatko sä palata ikinä Ouluun vai jäädämme tänne Helsinkiin vähän isompiin valoihin? Kyllä me jäädään tänne Helsinkiin. Että ei musta ehkä niinku ikinä helsinkiläistä tuu, mutta sillain, niinku, että mä alkaisin kutsua itseä helsinkiläiseksi. Mutta onhan täällä nyt kiva olla ja tosi hyvin viihdytään täällä. Niin ja säkin tykkäät matkustaa, eikä helppo tuo hypätä Helsinki-Vantaalle. On. Se on iso, yllättävän iso ero, että tunti, vaikka se on tunnin lento vaan, niin on siinä sitä värkkäämistä enemmän. No tossa, kun Oulun puhuttiin noista valmentajista ja käydään vähän vaan, sulla on hyviä valmentajasuhteita ollut tässä, minäkin niitä on muutama nähnyt vierestä, niin tuleeko joku mieleen, että kuinka jonkun koulu on ollut hyvä käydä läpi? Mä en tiedä, sä vähän yritit johatella, mutta varmaan tähän tiettyyn kyseiseen henkilöön, jota haetaan, niin se enemmän kiertelemättä, niin Kari Jalonen, että Kojohan kyllä piti, että se oli kova koulu nuorelle miehelle, että pojalle, niin kuin se itsekin aina sanoo, että poika. Niin, tai herra Aaltonen. Niin se oli kyllä niin kuin,
sillä hetkellä se ei aina ollut kovin hauskaa. Mm. Että, mutta tää, myöhemmin sen tajus, että mikä siinä oli se juju. Niin kuin Kojo sanoi, juju. Juju, että siima oli kirjalla koko niin ajan. Että, ja nythän niitä on hauska muistella, että paljon värikkäitä tapahtumia on tullut siellä. Otetaanpa Jalosen Karista joku esimerkki Kojosta, minkälaista kurjaa se piti. Mä muistan yhden Tampereen reissun, Tampere Cupia oltiin kauden alla pelaamassa. Ja siinä kuului ohjelmaan, että jälkiverryttelyllä lähdetään juokseen ja sitten vasta muu toiminta. Ja sä kävit nopeita lenkillä, menit suihkuun, menit katsomaan seuraavaa Tampere Cupin peliä johonkin. Ja Kojo huomasi katsomassa nuoren JM Aaltosen. Ja mitä se poika siellä katsomassa, mitä se verryteillään. Sitten Lassikin kävi sanoon, että poika kävi jo lenkkillä, mutta ei auttanut. Sä lähdet uudestaan. Joo, ei se ollut vaihtoehtoja. Kojo ei ollut nähnyt, että mä oon käynyt lenkillä, niin se oli suihkun jälkeen kamat päälle ja uudestaan lenkillä ja uudestaan suihkuun. Sitten sai tulla bussiin. Mä muistan kyllä Kukkosen Lassi piti sun puolia, että Lassi sanoi, että kyllä se oikeasti se poika kävi. Ei mua kiinnostunut, se oli liian lyhyt lenkki, jos ei hän ole nähnyt. Se oli liian lyhyt lenkki, niin se, kyllä se tuli sieltä hakemaan sun pois. Ja... Joo, kyllä se. Mutta... Niin. Noin kuului siihen kastusprosessiin. Ne kuului siihen, että niin kuin sanoin aina, se ei ollut hauska. mun kun puhuttiin tuossa Lassesta, niin oliko Lasse suurin syy, miksi lähdit sitten oikeastaan hyvienkin Venäjään? Paljon tuli maaleja Venäjään, niiden kausien jälkeen se Ruotsiin ja oikeastaan SHL, niin kuin, no nyt huono, no oli se aika huono seura SHL siihen aikaan. Oli aika pohjilla olitte. Tiputtiin kumminkin sarjasta. Niin, oli sarja. Ei se hyväkään joukkoja ollut. Ei se hyväkään ollut. Niin, oliko se Lasse se iso syy, että lähit Röökleen vai missä tuli se paikka sinne? No se oikeastaan kun oli vähän sillä, että ei enää vaan jaksa olla siellä Venäjällä. Ja sitten kumminkin halusi nähdä jotakin uutta vielä. Ja, aina kun menee uuteen paikkaan, niin onhan se kiva, että siellä on joku, joka voi vähän suositella sitä ja näin. Että, niin, ja tietenkin Lasse hyvä kaveri ja näin, niin se, totta kai se vaikuttaisi. Mm. Joudut toimimaan siellä vuoden lapsenlikkanasi. Niin, kumpi hoitaa. Niin. Ja niin kuin joutuu, ketä niin, hoitaa niin. Sitten. No tosta ehkä Aasinsillalla mennään 2014 maaliin ja me Suomonikaa käytiin jo pari viikkoa sitten läpitte. Miten se on mun ansio, että voitettiin se mestaruus siellä Kärpissä. Mutta kerron nyt omiin sanoin, että mitä sanoit, kun mä pistin keskialueen kiekon. Mä sen vielä selvennän tämän tilanteen. Mä olin samassa kohtaa menettänyt kiekon jo pelissä. Ja mä päätin erätauolla, kun mentiin jatkoerään, että hittos mä tuohon keskialueen saan sen kiekon. Eikä ole syöttöpaikka, niin mä pistän tahallaan sen aitioon. Ja mä laitoin sen aitokon syöttöpaikkaan, että ainakaan käännän sitä kiekkoa siinä keskialueella. Ja sitten mä en kuulu, mutta olit ilmeisesti sanonut jotain ennen kuin hyppäsit jäällä siinä. Mitä sä huusit sieltä pakkipäähän? Niin, no tällä hienosti sanoen, niin sillä, että jos ei pysty pelaamaan, niin ei tarvi pelata, ettei ole pakko pelata. Mutta saatiin jo hyvä erikoistilanne aloitus siihen. Kyllä. Käytettiin se hyväksi. No näin, käytettiin se meidän aloituskikka siihen. Joo. Piti vaan arska hoiti meille aloitukseen ensin. Joo, kyllä mä sen näin jo, kun pystyn tulevaisuuteen sen verran kristallipallo löytyy näin, että aloituksesta sä pystyt ratkaisemaan. Sitten mä hoidan meidän aloituksen tuon omalle siniselle ja siitä kiekko sulle se hommaa siinä. Muistaakseni sanat meni jotenkin tällä, että jos ei saatana uskalla pelata, niin ei pelasi ollenkaan. Oliko tämä? Jotakin tähän tyyliin se oli, joo. Että. Joo, no mutta se päättyi hyvin kumminkin. Se päättyi hyvin, että... Kaikki vaikuttaa kaikkeen, niinhän se joskus joku sanoo. Että, no kyllä. Että, se oli hyvä vaihtoehto kiekkonen. Oli, siitä se paras ehkä koko jääkiekko historiassa. Miten se sattukin sulle? Niin kyllä, onnistui tähtien alla. Kyllä.